Hei tässä kaikki, mä oon Backman ja jäljätkut vähän Slime Rantseria. Tällä kertaa vuorossa olisi vähän tän mestan koristelua ja katso mitä muuta me keksitään. No sen mä tiedän, että tähän voitais rakentaa tällainen. Tää nyt tätä oudolta. Okidoki, siinä on nyt kallio meillä ja sitten tähän voisi tulla puska. Okei, nyt meillä on puska ja kallio. Mitähän muuta tänne voisi laittaa? Tänne ainakin pystyy laittamaan paljon kaikkea, mutta me laitetaan tähän kohtaan ja se olisi vaikka kristalliheinää tai jotain vastaavaa. Tai sen pitäisi olla kristalliheinää, mutta on se kristalliheinää, siinä on kristalleja. Nice! Ja sitten mitäs muuta meillä on täällä näin? Teleportti, vesikanuuna. Kaipa on laittaisin tähän, jos tulee joku vaaratilanne, niin tässä on vesikanuuna. Missä on vesikanuuna? Tässä! Miksi tämä on? Tässä on se rakennusaika. Minuutti 53. Nice! Mitä se ikinä tekeekään? Ja näitä voisi tehdä lisää sit, kun mä saan lisää juttuja, millä mä teen näitä pelottavia vekkuleita. Mut joo, aloitellaan tää operation tyhjäämällä vaikka nyt ihan ekaksi niitä meidän pomppuja sun muita. Ja sitten mennään laittaa ne luolapumput, koska mä en oo vieläkään muistanut laittaa niitä. Täältä ei tule mitään uutta. Ei mitään uutta, täältä tulee vain tätä. Mä heitän ne sen takia mereen, koska mulla on niitä liikaa, niin sanotusti liikaa. Että mennään nyt sinne metikköön, metsään, viidakoon, mikäli ei. Ja kerätään nekin. Tosin se, niin no se luolapaikka meni jo. Täältä tuli. Noin. Ja sitten mä muistin äsken, että meillä on sinisten lootien avausjuttu. Open sesami! Mitä täältä löytyy? Hunajaa. Täältä löytyy tätä. Nice! Mulla on 2 Royal Slimea. Very nice! Missäkään näitä sinisiä bokseja on lisää? Mä en niinku yhtään muista, missä näitä on. Open sesami! Mitäs täältä tulee? Red Slime Lamp. Nice! Mä sain decorationia tällä kertaa. Ois siisti, jos olisi lamppu niistä mustista pahoista limoista. Se olisi aika pirun cool. Viedään nää ja sitten viedään ne loput porat ja sitten kaikkia kivaa. Yes, täällä olisi vaikka arkkuja samalla piilossa jossain. Minnekäs tänne laittaa tähän näin? Install! Ja sitten laittaan tänne luolan sisälle. Install! Mitäs täältä löytyy? Täällä on liiloja. Täällä olisi tällainen, kun mä tarvitsen kaikkea muuta paitsi liilaa, mustaa. Miksi toi luokitellaan? Tsiikataan, onko täällä noita treasurepodeja? Mä en yhtään muista, mutta täällä saatto olla. Olikohan täällä? Mun mielestä täällä oli joku jossain tommosessa kraaterissa. Toi se kyllä taisi olla, toi näyttää lupaavalta. Ja mehän lennetään sinne. Mä olin oikeesti täällä sininen. Nice! Menkää pois minun apajiltani. No niin, open sesami, mitäs täältä löytyy? Mä sain näitä kukkia, näitä ihania punaisia, keltaisia, punakeltaisia kukkia. Nice! No tää on se ympyräpaikka, ei täällä ei ollut toisena mitään muuta kuin toi yksi. Olikos täällä? Hetkonen, täällä jossain oli, mutta just sellainen flashback ja täällä se onkin open sesami! Mitäs täällä on? Vihreä teleportti! Nice! Mulla ainakaan näitä teleportteja loppu kesken kaiken tän jälkeen. Mä en vaan nyt tiedä, mihin mä haluan laittaa näitä teleportteja, kun nyt kun miettii täällä on toinenkin, tää on aarre apai ja open sesami! Menkää pois. Vihreä laavalamppu. Todella osuvaa, kun tää on täynnä noita vihreitä pikkukakiaisia. Täällä on open sesami! Sieltä ei kyllä mitään niin hyödyllistä tullut, mutta ei hammattavaa.
Mennään ostamaan lisää reseptejä, säädetään juttuja ja palaillaan astioille. Eli täällä olisi kaikkea tällaista, mikä tämä nyt on. Tämä on tällaista, täällä on kaikkea tällaisia Cochlear Fashion Pod ja Clip-on Fashion Pod. Sitten täällä tämä Blue. Minne se mun hetkinen? Miten nämä on ostetuissa? Mä en oo missään vaiheessa ostanut näitä. No se mä ainakin tiedän, kun mä kerään niitä keijujen gaggoja, niin mä saan ostettua toisenkin laavalampun huusani sepö. Metsi näyttää teille aivan kohta puoliin. Syökää, syökää, lapsukaiset. Syökää, syökää. Syökää, syökää. Minä en pohonut sinulle, häivy. Fireworks, okidoki. Missä metsin kissi menee? Onks kissa ottanut ritolat? Metsin kissi on ilmeisesti mennyt päivänvaloon ja ripannu. Ripperiino, söpöliini. Ei se oo täällä, se on oikeesti mennyt päivänvaloon ja ripannu. Eli toi sanoi kuollu. Noniin, me itseasiassa söpön lampun. Nyt mennään laittamaan se jonnekin näkyvälle paikalle jälleen ja ihaillaan sitä vähän aikaa ja... Ja. Pimpselää, bumpselää! Siellä on... No. Siellä on söpö punainen slime. Näyttääkö se olisi huulipunaa huulissa, kun sillä on pinkit huulet. Laitan tänne vaikka vielä tällainen kallio. Harmi, että ne on kaikki saman näköisiä. Jos siistiä, niistä voisi tehdä vähän erinäköisiä, mutta... Sisustetaan nyt kaikki paikat täällä, kun näitä decorationeita on. Tuohon tuo tommonen puska. Tähän tulee kallio. Tähän tulee kallio. Tähän tulee kallio. Eiköhän siinä riitä kalliot. Wow, miksi tuossa näkyy yhtäkkiä koti? Onko toi koti näkynyt tuossa aina? Mä en muista, että se näkyy siinä aina. No, ihan kiva lisäysjuttu. Oi, tää on valmis taas. Jii! Mulla ei ollut mitään, millä ampua sitä. Montako minuuttia näissä oikein on? 3 minuuttia. No sillä voi mennä viemään noi teleportit sinne jungleen. No niin, mihin täällä olisi hyvä teleportin paikka? Olisikohan tässä kiva paikka teleportti? Tosin eihän me sitä voi päättää. No just se on toisella puolella tää paikkaa, mihin voi laittaa teleportin. No, laitetaan tähän ja sitten tää tulee install. Miksi et voi installaa sitä? Ah, se on siinä. Good. Ja sitten se toinen puoli pitää laittaa kotia. Hetkinen, mä en oo avannut tää salaria. What? Täällä on vihreä saa open. Mä sain tällaisen kukkaniityn, mikä tässäkin on. Nice! Missä täällä on niitä kissejä? Miksi toi kissa kävelee marjasuussa? Se oli tavallinen marja, se kävelee marjasuussa. Outo eläin. Olisiko täällä niitä söpöjä kisimirejä jossain? Toikin kävelee marjasuussa. Mikä marja viljitys on? Entäs mäkin hyppää tän mereen? Mä voin olla täällä veden alla. Cool! Meitsi voisi sukellella veden alla ja täällä on, täällä on salari. Okei, tässä vedessä ei ole kyllä fysiikoita ollenkaan, täällä pitää lentää täällä vedessä. Miten mä pääsen tätä ylös? Ei kun jaa, tässä on ns. Rappuset ylös. Hetkoin, täällä taisi olla treasure body sininen, kyllä vain täällä olisi sininen. Treasure body open sesame. Mä sain kieltäviä kukkia, just noita. Mä voin tehdä ihan pirun hienon tosta mun farmista. Tosin, jos mä voisin vähän omalla tavalla vaikuttaa noihin sisustusjuttuihin, mä tekisin niistä vähän silleen, että niitä voisi laittaa minne lystää, kun nyt niitä ei voi laittaa minne lystää, joka on mun mielestä vähän iso miinus, mutta... Entäs saadaks sä mulle jotain hyödyllistä? No et anna. Entä sä? No et anna. Sä? No et. Entä sä? Nope. Entä sä? Okei, nope. Mä huomasin äsken, miten sokea mä oon ollut. Täällä on tällainen. Open sesame! Mä sain näitä pinkkejä heiniä. Nice or not, I don't know. Kotia kohti.
Ja sitten täällä näin, kota vedetä söpää kissimirroja, mikä soteen ruokatilanne. Aika jami ruokatilanne ilmeisesti. Mä tein taas vähän näitä decorationita, vähän toisenlaisia semmoisia ulkonäköisiä, että minä laitan ne maahan ja katsotaan miltä tää näyttää sen jälkeen. Tuo voisi ottaa yhden, eli. Mulla on täällä tällaisia kauniita kukkia. Oi, ne oikeesti on tosi nättejä. Harvinko tätä koko pihaa ei saa tällaiseksi, olisi niin ihanan näköinen. Sitten voisi ottaa tehen. Kimmeltäviä kukkasia. Nice. Tätä niinkin tavallista heinää. Niinkin tavallista, joka on joka paikassa. Tässä näin on tätä heinää, niin tässä on samaa heinää. Alkaa käydä tähän kivalta vähän metsin farmi. Joka puolella on vähän jotain. Niin joo, mä melkein unohdin taas sen teleportin. Mihin mä haluan sen teleportin? Mä haluan sen tähän. Tähän näin. No joo, se on ainakin säväkkä kaveri. Eli okidoki, tässä ei näy mihin se vie, mutta pääasia tietää mihin se vie. Eli pinkki vie viidakkoon, olisi pitänyt tehdä vihreä, joka vie viidakkoon, mutta no, ja miten vaikka se voi vielä vaihtaa. Kuinka kauan siinä menee, että mä saan niitä liiloja purkkeja auki, koska mua kiinnostaisi ihan piirusti, mitä siellä mahtaa olla siellä viiksikivien luona arkussa. Se on iso mysteeri. Ja käydään kurkkaamassa, olisiko nämä koneet vieläkään valmiita. Tällä kertaa mulla on Marioja mukana. Oi ei, Lucky Slime, ei, otiks sä vaan yhden hitin? Nooo, mulla ei ollut sulle vielä kanaa. Hetkonen, mulla jäi tänne putiilo. Hei dudeen, mä sain nostettua vähän laavalamppuja lisää. Hihihihihi. Tiettiks mitä tää meinaa, tää tietää? Laavalamppuarmeijaa. Wup. Ja nyt siinä on sininen, punainen. Ja tuolla toinen punainen ja sitten. Wup. Siinä on keltainen sepaliini. Kun on niin seppöjä, niin seppöjä. Ja mulla tuolla on karmaisevia. Sitten mulla olisi vielä yksi, mutta mä en tiedä minne mä laitan sen. Mä haluaisin lähelle näitä muita, mutta kun täällä ei ole mitään, missä olisi lähellä muita. Tässä mä laitan tähän. Nyt siinä on sepe. Tää on creepy. No kaikki muut on silleen, tää on vaan silleen, tässä minä leijun. Ja nää laavalamput, mä en tiedä, että mä oon ihan rakastunut niihin, ne on jotenkin niin hienon näköisiä. Tää on kaikista hienoin omalla pelottavalla tavalla, mä en tiedä mitä se tapahtuu, tossa se vissiin imeytyy alaspäin. Ja sitten täällä nämä ovat menossa alaspäin suu ammollaan, tää on tulos ylöspäin. Sullapas on oudon näköinen suu, Veikkoseni. Jos näitä voisi sanoa oikeassa elämässä, mä ostaisin saman tien parikymmentä kappaletta noikään. Jokaista yhden kappaleen, kun se on niin hieno. Semmosia tän kokoisia pikkupurkia, semmosia pirun siistejä. Mut joo. No, tällä hetkellä me saatiin aika paljon happeningia aikaa. Me tyhjättiin niitä poria, me sisustettiin ja saatiin tosi paljon niitä sisustusjuttuja. Eikö tää episodi aika olla tässä kaikin puolin? Toivottavasti tykkäsitte. Ja niin joo, me avattiin myös niitä Trasure-podeja, niitä ei pidä unohtaa. Mutta joo, toivottavasti tykkäsitte, antakin se piukkua. Tiedätkö kanava, mennään taas ensi videossa episodissa sitä rataa. Moikka! Niin joo. Ennen kuin mä sanon moikka, kertokaa kommenteissa, mitä limayhdisteitä haluaisitte, että mä tekisin. Koska nyt te saatte sanoa kommenteissa limayhdistelmiä, ja mä yritän tehdä niistä mahdollisimman monta. Mutta tietenkään mä en ihan kaikkia pysty tekemään tai muista tehdä, sen tulee tosi paljon, mutta hei, laittakaa kommenttia tuonne alas, mitä te tahdotte! Moikka!